näkee, että tota, onks toi delfiini uros vai naaras? No niillä on tietty ero, että jos haluat tietää tarkemmin, varmaan kouluttajat osaa sen paremmin kertoa. No, osaaks nää flirttailla nää delfiinit? Sitähän delfiini tekee aina. Ne on niin hellyttäviä, kun mä katson niitä koko ajan. Ne on kauniin näkyy. Sulosia. Aiko sieltä yhtään seuraa? No seurataan. No niin, aina kun minä kysyn, että ruualaksuja saadaan noin. Minä uskon, että delfiinit on maailman viisaimpia eläimiä. Miten heidät saadaan tekemään tuolla viisiin? Hei, vaan on kilttiä. Mulla on niin hirveästi kyselemistä. Täällä sä kyselet. Ei, missä tunne? Kato tuolla hirveän hyvän näköistä ja kaunista. Missä sinä? No, ei tarvi koskea yhtään. No, kyllä osataan mennä. Kyllä ymmärretään. No, hyvä jatko vaan seuraa. Joo. Hei, ollaan vähän aikaa vielä, että ei mulle ole huono olo. Antaa... Niin.